aloitetaan tää video tällä tavalla, että lähdetään testailemaan, että lähteekö tää toinen kone ees päälle, nimittäin oli niin paljon ongelmia ton toisen koneen kanssa. Ainakin tää kone lähti nyt päälle, mutta tarkoituksena olisi katsoa Crystal Diskin heti levyjen kunnot, ettei tuu samaa ongelmaa sitten kuin tuon ensimmäisen myllyn kanssa. Ja tuossa on osa meidän päivitysosistos pöydällä, vähän lisää muistia siitä toisesta koneesta tähän ja sitten uusi prosessori. Tän tietokoneen niin levyt on ehkä hitusen paremmassa kunnossa sitten kuin ton toisen. 68 000 tuntia ollut päällä, näyttää SSDn kunnoksi hyvä 28% ja HDDn kunnoksi tää näyttäisi hyvä, että tänne nyt sitten saadaan laitettua näitä meidän testipelejä. Prosessoriksi meillä valikoitu sitten tähänkin koneeseen jälleen kerran sama Intel Xeon, mikä tuohon edelliseenkin koneeseen. Eli kyseessä on siis E5 2687 W. Tää on tosiaan 8-ytiminen ja 16-säikeinen prosessori. Prosessori tosiaan ostettiin eBayn kautta ja hintaa tosiaan jäi meidän tuotteelle sitten karvan alle 20 € osteineen ja tulleineen. Muistia meillä on tässä koneessa tosiaan 24 gigaa ja tässä alun perin oli 32 gigaa, mutta 8 gigaa siirrettiin siihen toiseen, että saatiin sitten vähän tasoitettua näitä muistimääriä. No niin, vihdosta viimein päästä sitten jatkaa meidän toista tehotyöaseman rakentelua. Nimittäin käytiin hakemassa tämmönen uusi näytönohjain, tai ei uusi, käytetty näytönohjain tähän meidän buildiin. Elikkä RTX 2060 ja MSI:n kortti kyseessä ja Ventus-versio 6 gigan muistilla. Mä jouduin tosiaan tämmösen adapterin sitten ostella 4 € hintaan. Mikä 2 6-pinnisestä tulee 1 8-pinninen. Näyttiksen ja ohjelmien asennusten jälkeen me päästiin sitten jälleen kerran ensimmäisenä tuttuun tyyliin tekemään 3D Firestrike-testi ja TimeSpy-testi. Firestrike-testistä saatiin 15 352 pistettä ja TimeSpy-testistä 7300 bongoa. Testipeleiksi meillä on löytänyt sitten tiensä jälleen kerran melkein kaikki samat pelit, mitä testattiin tuolla toisellakin workstationilla, eli GTA 5, Far Cry 5, Fortnite, Valorant, CS2 ja AC Valhalla on sitten tullut uutena. Ja sanotaan vielä tähän alkuun, että kaikki meidän pelit on testattu 1920x1080p resoluutiolla ja meidän ensimmäinen peli on GTA 5. On lähdetty sitten ajelemaan benchmarkia niin high-grafiikoilla. Tosiaan benchmarkki pyöri ihan hyvin tällä koneella ja tosiaan vähän paremmin sitten kuin sillä meidän edellisellä workstationilla, koska meillä oli tässä nyt sitten parempi näytönohjain. Elikkä ihan miellyttävää oli myös sitten pelailla GTA 5 story modea vähän mitä kokeilin. Elikkä kokemuksena ihan loistava. Seuraava testipeli oli Far Cry 5 ja tätä me tosiaan lähdettiin sitten testailemaan High sekä Low-asetuksilla. High-asetuksilla me saatiin tulokseksi minimi FPS 61, keskiarvoinen FPS 78 ja maksimi 108. Low-asetuksilla saatiin sitten vastaavat 70, 87 ja 115. Meidän seuraava testipeli oli Valorantti. Tosiaan oltiin asetettu sitten kaikki muut grafiikka-asetukset loville, paitsi tekstuurit haille. Tässä on nyt sitten sekoitettuna vähän sitten näytön kuvausta ja sitten kameralla kuvailtua videoklippiä. Yritettiin tosiaan katsoa, että syntyykö kauheita eroja sitten tossa, kun otetaan tuo videokaappaus pois. FPS-lukemis ei ollut ihan kauheat eroja niin kuin tuolla
toisella koneella sitten, eli siinä oli vähän heikompi näytönohjaaja, niin siinä syntyi sitten vähän isompia eroja, kun otettiin näytön kuvaus pois päältä. Ja tällä tietokoneella ei sitten ollut niin suurta lagia ja stutteria havaittavissa, kun pidettiin näytön kaappausta päällä. Ja Valorantti pyöri siinä noin 130 fps:n keskiarvolla. Se pyöri 100 ja 200 fps:n välillä vähän riippuen sitten tilanteesta ja kartasta. Fortnitea testailtiin sitten tosiaan performance modella, Wave Distance oli sitten ainoa mikä oli Epicillä. Lagia, stutteria ja pätkimistä oli havaittavissa oikeastaan ainoastaan noissa tommosissa tilanteissa, kun hypättiin bussista ulos. Pelikokemuksena tää Fortnite oli ihan jees. 120-200 fps välimaastossa sitten pyörittiin tämän pelin tiimellyksessä, eli keskiarvoisesti voitaisiin sanoa, että 150 ja 160 fps välillä, eli ihan ok pelielämys. Sitten seuraava peli olisi meidän murheenkryyni Counter-Strike 2. Tätä tosiaan testailtiin hitusen Full HD-resoluutiolla, mutta ei päästy sinne 100 fps:ään, joten päätin sitten pelaillaan 4:3, koska mä oon siltä tottunut pelaamaan. Resoluutiona meillä oli 1440x1080p. Ja tällä tää pyöri silleen semi-okosti tuolla Deathmatchissa, että päästiin noin 130 fps:n keskiarvolla sitten pelailemaan. FPS pyöri siinä noin 100 ja 160 välimaastossa. Viimeinen meidän virallinen testipeli oli Assassin's Creed Valhalla. Täytyy heti alkuun sanoa, että tää on PC, millä tää on parhaiten pyörinyt tähän mennessä, millä mä oon uskaltanut testaa tätä peliä. Elikkä low-asetuksilla lähdettiin vetelemään benchmarkkia, sieltä saatiin minimi FPS 45, keskiarvoinen FPS 99 ja maksimi 122. High-asetuksilla sitten vähän pienemmät tulokset totta kai, mutta minimi oli 32 ja keskiarvoinen oli kuitenkin sitten 85 ja tää tuli mulle aika yllätyksenä. Ja maksimi 109. Otetaan tähän perään sitten vielä vähän gameplaytä, että näette kuin tää pyörii. Ja oli ihan kiva pelailla tuota peliä. Tämän videon ideana oli jälleen kerran näyttää teille, että tämmöisellä yli 10 vuotta vanhalla tehotyöasemalla pystyy vielä pelailemaan. Mä toivon, että tästä videosta oli jotain hyötyä teille tai oli edes mielenkiintoista sitten katsoa, kuin tämmönen vanha rauta pyörittää vielä vähän uudemman näytön ohjaimen kanssa noita pelejä. Ja sellainen juttu, että tää kone voi olla sun, jos saadaan seuraavan 2 viikon aikana niin 350 tykkäystä tälle videolle. Eli nyt peukuttamaan tätä videoa. Mä toivoisin, että tää kone olisi menossa sitten semmoselle ihmiselle, kelle ei ehkä itsellä ole varaa ostaa konetta. Mutta kommentti alas, miksi teidän pitäisi just saada tää kone. Meidän video alkaa tällä kertaa olemaan tässä. Toivottavasti jatkossakin sitten zoomailette näitä mun tietokoneaiheisia videoita ja niitä on jossain vaiheessa taas luvassa lisää, kunhan saadaan osia sitten hommailtua.